Tästä. Heippa! Sinne kuoli niinku saman tien. Ilmeisemmin mä oon 66% tästä pelistä mennyt läpi. Toivottavasti. Mä en halua paskahalvauksia enää kauaa. Mä en muista näppäimiäkään. F. Ei. Oli. Toista kautta vaan. Patterit mennyt täysille. Mitä helvettiä? Niinku saman tien. Mitä vittua? Mistä avattiin ovi? Mistä avattiin ovi? Vittujen kevät. Mulla tää oli mennyt jo. Tällainen paikka oli lopettaja. Vittu! Jumaliste, mitä? Lopettakaa, ei! Mitäs mä viimeksi kuolin? Mä kuolin viimeksi noin 3 kertaa. Nyt toinen oli nyt tällä kertaa tahallinen, mutta... No. 2 kuolemaa lyhyen ajan sisään. Mistä ne tulee tässä kohta läpi? Okei, ne siellä katsomaan. Ei ne tulee tuosta ovesta. Mene. No. Näin nopeeta. Mitä helvettiä. Kiitos nyt vaan. You're that bullshit priest's guy, aren't you? As a witness or whatever, you must be exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old 2-martini lunch? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Joku takia tästä tuli mun lempparityyppi. Saman tien. Älä please soppaa ja pahisee. Jotenkin musta tuntuu, se on pääpahis. You know, I love the mountain air up here at night. You wanna... Onhan sun naama. Siinä. Go ahead, I'll wait here. Näätti. Run free. I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then. This way. Vittu, pitääkin olla taas mykkä. Sankari. Se olisi voinut siihen vaan loppua, mutta ei. Turha toive. Tässä tää toimii vielä. No niin, minnehän mennään seuraavaksi? En tiedä, ei ainakaan tuonne roikkuvaa paskaa. Ilmastokanava. No. We're putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of looking downstairs. Jos tuo tarina oli? Here we are then. Thanks so much for coming. Oh, you're roomies. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and movies. And it'll give us a chance to talk. Hyi, en kato. Pakko vähän katsoa. Jaha. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Koko ajan saa vähän enemmän kääntyä. I sometimes worry he might just be a little bit crazy. Ehkä vähäs. It's understandable when people get scared.
Here's like to turn to God. Mitä paljon mä pystyn kääntämään tätä? God died with the gold standard. We're on to a more concrete. Käne. You have to rob. Tuleeko uusi lavuaari? Ei kukaan mikä vittu onkaan. There's no other way. Ei tällä enempää ei pysty. Murder in it is the simplest form, but what happens Toiselle when puolelle all pystyy. money's gone? Pystyy! Well, money becomes a matter of faith. And that's Niin, what mites tää on puhunut? Jotakin. makes you believe. You paying attention? No jumalasta, mä olin katsomassa vessoja, anteeksi! There's so much for you to absorb. Mitä se tekee mun sormilla muuta kuin leikkaa niitä? Ai? Better, right? You understand how we cheat here? We really Jumalista isot consumer saakset, goods sitten mitä? together. Leikataan yksi sormi This pois. thing is gonna Vai onko se cover peukkukin that. pois? Mitä? No vähän saattaa sattua sormi. Kato, hiirellä pitää tehdäkin jotakin muuta. No niin, ja kamera mukaan. Etsiä. Niitä nyt vähän saattaa oksennusrefleksi tulla. Tämmöstä paikasta, tämmöstä hajusta ja hyvin toimii vielä kädet nämä. Saanko mä mennä suoraan ulos? Kato! Onks pakko? Ai, mä en saa tietää mitä noin kaksoo. Eiks tää mukaan oo Clue? Okei, se ei mua välillä yhtä. Olepa hiili. Mä säikä nyt on vittu. Let's teach you the 700 Mitä? eviscerated people. Mistä vittu sinä tulit? Hei, oot hitaampi. Seuraa verta. Ja tästä sitten. Näin. Et revi mua takas. Ei, vittu. Tulkois tänne päin? Ole tyhmä! Eipä... En halukkaan olla sunkaan täällä. Minne pitää mennä? Tänne? Ei se mun takanakaan tällä hetkellä. Hieno. Vasen. Vittu! Elikkä tuo pitää ottaa tuo ilmeisesti este pois tuossa edessä. Miksi mä otan sitä ovea kiinni? No vedetään uusi Victory-juoksu. Kuinka kauan mä pystyn juoksemaan tätä ympäri? Tuossa oli ovi, okei, no. Missä vittua? Hukkasko se mut kokonaan? No nyt se kiertää tuolta! I need you to be working with me here, buddy. Kasuaalisesti vaan kävellään tänne. Soveta nyt, please. Tää oli liian maukaista olla totta. Ole hiljaa.
Pysy vaan sun olevan hiljaa. Mä en tykkää näistä ollenkaan. Haluaisin sanoa, että... Tää on sama paikka, missä mä olin, eikö se ookin? Se on näin hiljasta. Äsken on viulut soinut kuin hulluina ja nyt on ollut ihan normaali hiljaa. No, kai tuo ovi on ainoa paikka. Vessassa kyllä eka. Siellä on uusi Witness Me jätkä. Extra jotain luen. Tuonne meni. Tää on ainoa enää sitten. Good day, sir? No. No niin. Siinäkö se on? Mäkin voisin vähän vannottua joku näyttelijän nimi. Perkele! Mä tiedät tuliko siitä joku, mä nähnyt mitään, mistään. Joo kyllä, tää tuli joku. Mikä siitä tuli? Ai nyt sitten osataan rikkoa ovia. Et aloita tästä sängystä. Kiitos. Kuti. Kyllä tää helppoa, vaikka pelaa hardilla. Toki tässä on vielä 2 muuta vaikeustasoa, niin... Ihmettely yhtään. Meikä mä nyt exitille vai? Varmaan tähän. Niin joo, pitää pitää pohjassa. Tänne? Onks mä exitin? Loppuuko tää kohta? Saving ei. Häh? Aha! Myytä, oliko vanha jätkä vähän heikompi? Ai! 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 Sätkä jumihti siihen sitten. No. Noin. Sittenkö me odotetaan täällä? Vai tuleeko tuo joku repimään tuon pois tässä? Ei verta seinällä. Todisteet jostakin. Terve. Okei, ei kiitos ruumista täällä, kun mä alan katsomaan. Positiivista. Ei vai niin lähellä loppua, mutta niin kaukana. Nyt kaikki paikat on taas ihan pimeänä. Oliko mä täällä aikaisemmin? Olin. En tiedä. Ei, pääsenkö mä samalla kerroksella, missä exitti on? On se liikaa pyydetty. Onko siellä jotakin kiva piilopaikka? Onko mun pakko? Niin. Saving. Jotenkin me saadaan arvata nyt juosta. Kato, viesti. Mä en sitten oikein tiedä, kuka tässä on pahis. Meet me outside.
We're close now. Mhm. Näyttää siltikin sillä oli piilopaikka aikaisemmin. Please, avaudu. Jei! Että Seinä, iltaa. Koko ajan toivoisin, että olis lopussa. Mutta ei. Patterikki. Kato kohta viimeistä viedä. Kentti, haluat tietää missä toisessa suunnassa onkaan. Oli. Emme tekkaamaan. Me siis säikähtää tuolia. Pitäisikö vaan kokeillaan juosta loppuun? Ehkä ei. Kiinni. Onks täällä mitään? Tää on vaan tämmönen paikka. Pattereita. Kiitos. Suoraan koke. Häh? Missä siinä mä taas jotakin? Täällä ei oo reikää seinässä, ei. Aina saa uskoa, että tää loppuis. No, jotakin mä nyt missasin ja paiman kerran. Niin se vessa jatkuu vielä. Vai jatkuuko tää? Vittu me käännät. Tuossa nyt. Tulin tuolta, joo. Se täällä oli. Dokumentteja. Vähänkin tuli tämmönen, jos ei mennä suoraan eteenpäin, niin heti on hukassa. Voi nyt paskan marjat. Näillä ei pääse kiipeilemään. Ei. Nyt sit oikeesti. Vittu mitä ääniä. Mitä voiko tässä niinku hitaastikin avata? Oi. No hyvä tässä vaiheessa peliä huomata. Voi nyt Jeesus. Oli auki. Täältä ei pääse mitään. Noi äänet. Täältä ei pääse mihinkään. Vessasta mun mielestä ei päässyt mihinkään, kun olen kattonut katon reunaa. Tämä? No. No näyttele niitä sormis vähän enemmän. Exitti ei pääse vieläkään. Iltaa. No. Missähän tää piti sammuttaa? Varmaan täältä. Toivottavasti. No. Nyt on taas mun makuu liikaa pusleja. Musiikki on sitä erilaista kuin yleensä. Vähän positiivista. Tavan vähäs. Onko sulla mitään? Ei. Nyt näitä dokumentteja kyllä löytyy koko ajan. Missä tästä näkee? Joko? Joo, ekaa kertaa pelaan tätä. Tää nyt tähän asti nyt päässyt jossain 2 tunnissa.
Joo, juuri tätä peliä. Onko seinässä siis joku nappula tai mikä toi oli? Sitten toi valo. Eikö tää tullut? Juu. Tästä. No, se musiikki ei kestänyt kauan. Roikkuuko tulee joku? Roikkuu. Jalasta. Ok. Oi. Ei. Älä mene sinne. No. Taas 2 valvea. Voi jumaliste. Miksi tuo piti tulla? Onko se nyt puoli tuntia kun tai periaatteessa puoli tuntia kun viimeksi nähnyt? Mistä kas sisälle? Mä teen saman tien kun mä menen tosta ovasta kurkkaamaan missä se on mun nenä edessä. Koska se tulee aika täällä käymään vaikka. Uskaltais sitten mennä liikkeelle. Noin, nyt se on siinä oven juures. Onko? On? Ei? Taisi mennä ohi. Eikä nyt ekan kerran saa ota se oikee. Ei, älä, me pois. Us. Se on vieläkin siinä nurkalla. Se menee edestakas tässä! Vitu tästä! No! Mitä siitä repi? Jumalisten kämpperi! Onks tässä mitään muuta pikku piilopaikkaa, mikä vois mennä nopeasti? Vaikka tuo. Jos se näkis mua tästä. Ehkä ei. Se oli jo valmiiksi kääntyneenä siinä. Joo, ja aika pitkääkin unohtunut pyyhkiä, kylläkin. Jos mä juoksen tästä äkkiä nopeasti, näin tänne. Vähän järkevämpää, laundry roomi. Onko täällä joku valve? On siinä eka. Jos ei tulisi heti tänne. Joo niin joo, ei tuu tänne heti. Jos on kattois väärän luukun. Ei kun minä ja istumaan tähän paikalleni. Mene ohi please. Ees vähän se. Mene ohi, sinne, hus. Toinen.
No, meni kauemmaksi ainakin. Oliko tuolla vasemmalla mitään? Ei, elikö se on tuossa oikealle, se jossakin on. Minspä se on? Jos tää bluri sais pois, niin tää olisi ihan kiva juttu. Välillä pitää katsoa tarkemmin, että niin näkee missä... Näkeekö se lasin läpi? Ei tarvitse nähdä. En mäkään näe hyvin, ettei siinä mitään. Batteri on. Se menee tuossa, en ihan kokonaan hukannut sitä perhannutta. Siinä kiinni. Täällä kyllä ei oo tasan tarkkaan mitään. Eikö tuliko mä täältä? Täällä on piilopaikkoja vaan. Voi vittu, pääsi ohittamaan ja sitten meni väärään paikkaan. Yritä sitten arvata, onko sitä täällä toisella puolella vai ei. Niin on se hidas. En kuulu mitään. Vitsi. Se on saanut mobia kiinni. Hukkasko se mut? Koko, mä lähden tänne sitten juosta. Ei ku... Oliko mä oikees paikkaa? Mä en kyllä huomannut mitään. No nyt se on ainakin tuolla, en tiedä mitä se tekee. Käyn vielä varmistamassa äkkiä, että mä käänsin tän vivun tosiaankin, ja täällä on toista vipua ollut. Nytkö se päätti lähteä ulos sieltä? Vai kuulinko mä omieni? Tuli pois sieltä eikä tullutkin. Se on tossa nurkan takana. Joo, se on siinä. Ja pilu! Vittu, se löysi mut! Jos mä ymmärsin oikein, mä olin oikeassa paikassa, mutta mä en vaan löytänyt sitä vipua. Voi. Saanko mä juosta suoraan? En varmaan saa juosta suoraan tuon. Se tulee tänne. Ja sanoin, että nyt kyllä harmittaa ihan pirusti tuo äsken. Viimeksi se seisotaan toisella puolella joku minuutin ajan. Tai no puoli minuuttia tai sinne päin, mutta noin, me puhutaan minuutista. Vittu. Helpottaa yhtään oloa. Noniin. Se on nyt siellä toisessa huoneessa. Ja se meni pois. No. No ei tossa yhtään enemmän se selvää kyllä. Se on... Mitä sä rikot siellä? Miten mä hukkasin sen jätkän? Se pitäisi olla tuolla nyt, jos mä nyt ihan tarkkaan. Kyllä se oli siellä!
Mitä vitusta tästä pääsee piiloon? Tästä tänne. Ovi. Se ei auttanut. Mitä mä hukkasin niin hyvin viimeksi? Joo, se on siinä nämä. Siinä senkin! Se on taas täällä jossakin muu. Okei, se sai mut kiinni. Kaunis ilme, ei siinä mitään. Eikä jos täällä niinku tuo kerrankin saa sut kiinni, tai löytää sut, se on sitten siinä. Täällä ei oo vipua, osaan puhua. Niin joo, tässä pitää äkkiä juosta tuolla ohi. Kupa reitti se lähtenyt mun perään. Nyt tiedän tuolla, että mun takana on tällä hetkellä yksi vipu, mutta mä haluan löytää se toisenkin vipu. Kato. Yhteispeli toimii. Noniin. Sinä kiinni. Se vipu etsimään seinältä. Ei täällä kyllä mitään vipua löydy. Joo, ei täällä oo mitään. Missä mä laitoin sen oven kiinni? Okei. Oikein, käänny oikeelle. Ei tänne. Just sinne. On näin se. Jaa. Onks näin helpolla päällä? No, mikä siinä? Joo, tuollakin on vaan este siinä. Voi nyt perhana. Nytpä se lähti. Ei, älä vielä korvaa sitä batteriaa. Toi ruumis. Se itse iso perkele on. Onko sitä hieno hetki, kun mä hukkasin. Joo, se oli tuolla istumassa. Terve. Jos se vipu ei täälläkään, missä se on? Noissa seinissä nyt ainakaan oo. Mihin se meni? Sinä kiinni. Ainakin tietää, kun tulee läpi. Ai mun mielestä siinä luki 2. Odota hetken aikaa. Kiitos. Ai nyt se tuut sitten suoraan. Ei. Onneksi en mennyt. Niinpä tietenkin. Eipä. Mene sinne, äläkä tuu takas. Jäp. No ihmekään, kun sulla kesti aina kauan, kun sulla menee nytkin näin kauan.
Et nyt pysähdy siihenkin vielä kerran, kiitos. Vasen, vasen. No ihan sama, mä lähden nyt liikkeelle. Ei kuuliko täällä mitään? Täällä ei ollut mitään. Mitä se? Eikä se luovuttaa saman tien? Ehkä, vain ehkä. Ainakin musiikki muuttuu. Et voi olla tarkistamaan näitä. Se tarkistaa. Lähtikö se? Se on mun seinä toisella puolella jo. Takas tänne. Se oikeesti tuli takas vielä tänne. Ei vittu pitänyt lähteä juoksemaan. No joo. Se ei seurannut mua, mikä siinä. Okei, se on pakko olla tämä huone. Nyt luulisi olevan se seinässä kummis. Ei, et mene sinne! Niin näpyttää tätä ympäri, mutta ei. Joo, en mä näe seinällä mitään putkia tai putken tapasiakaan. Täällä ei pääse minkään muualle, se katto on korkea. Loppuu patterit. Kusipää tulee tänne. Turhauttavaa. Olisiko katossa jotain putkia, jotka ne vois näyttää minkä ne menee? Aina kohta mitä mä oon vaan enää tarkistanut on se keskellä huonetta se joku kasasi. Oliko se ruumiskasa, mutta ei se nyt siinä luulisi oleva. Missä se on? Tuleeko tänne päin? Se tulee tänne päin. Koita huijaa ja ota Googlen käyttöön. Missä se on? Missä äsken se oli muuten sun edessä? No eipä oo enää. Se on tuossa. Tulla kyllä ilmastotykanavat, ei siinä mitään. Johtaa umpikuja tältä. Kuinka monta kertaa mä oon ollut tässä? Häh? Ai, mä oon jumissa. Mä pääsen eteen taakse sivulle vai vasemmalle. Hei, huomaa mut! Huomas nyt! Pieni vem. Jaa. Niin odottaa tämmöstä paikkaa. Nauti kylvystäs. Joo, tässä. Nois. Annako savet mulle? Joo. Ei kommentti. Olisiko se kadonnut? Vai pitääkö se vieläkin varo? Mitä se perkele tekee, jos mä menen tuonne piiloon?
Et mene takas! Okei, epäilen tuo pitää kiertää tuo paikka. Kun se tuu mua vastaan, niin kaikki hyvin. Mikä suuntaan se nyt haluaa lähteä? Loppuu patterit, tuossa keskellä olisi pattereita. Jos sillä on samanlainen patrolli, että se nyt lähtisi tuonne oikealle. Miksi mä pidän tuota edes päällä? Siinä, ota! Kiitos! Sitten juostaa tuonne oikealle hemmetin lujaa. Tänne oli, jos oli tän nähnyt eteensä mitään. Vaan sen oikea. Unohdin jo reiti. Ei tainnut olla oikea reitti. Tuolta mä tulin. Se on tämä suunta. Missä semmonen laki nyt johtuu? Noin. Unohtanut koko jätkä. Mut senkin toikin oli täällä. Hyi. No hyppysäikähtyksiä ei nyt vielä tullut kunnolla. Tuo oli ensimmäinen kunnollinen. Ja ei. Mikäs tää nyt alue oli? Joo, pääsenkö mä nytkin muualle sittenkin? Mitä täältä löytyy? Täällä löytyy vain jätkä, ei siinä mitään. Halusinkin tällaista helpottavaa ääntä tähän, kun menen tuosta ulos. Uskalla mennä ulos. On se olettanut, että olisi helpottunut, mutta ei. Tää ei helpottanut yhtään. Mä haluan takas sisälle. Mä pihalla enää halua olla. No. Siitä, läpi. Ei. Joo, ei. Äänet jatkuu. Ihanina. Onko tää sarjassa valoa päin? Kyllä. Minäs kerään noita. Voisi se nopeasti kattoo mitä noita on. Blä, ok. Jaa. Tai siinä on lätäkkö. On se jonkun näköinen. No. Olis mä just mennyt seinää pitkin. Kai se täällä on? Toi ääni, toi pieni ääni.
tykkää sitä ollenkaan. Mä haluan vaan ovea. Täällä ei ketään... Ei. Et piippaa. Kokeilinko mä jos näitä, että saako näitä auki? Mä vaan otin tuon. Siellä on joku ulkopuolella. Tai sisäpuolella. No. Ja tuo avain nyt on. Tähän? Ei. Sulla näyttää, että tuonne pitäis mennä. Mä luutettaisin se. Joo. Josta pääsee hyppäämällä. Ei. Tässä on 6. Tähän? Ei. Tuossa ei pääse mihinkään. Tää paikkaa. Mä en nähnyt mitään, mä en nähnyt mitään. Mä olin unohtanut nuo haamut kokonaan. Sinä kiinni, kiitos Namma. Perkeleen! Saamari! Mä en lähtenyt pikkutyttö kiljaisuun. Hyi vittu! Päällä pikkutyttöä se oli, mutta ei aivan. Katolle. Nyt ei sitten ketään kivaa käsipäivää. Se on kumminkin se priisti, priisti. Ei oo ketään. Vittun kummitukset, saatana! Ja sä menet loppuun asti tällä kertaa. Ai nytkö sä selviät tällaisesta pudotuksesta? Et vitussakaan selviä, nyt vähän minä. Ja se pappi tänne asti on päässyt. 5-60-70 papparainen vaan täällä parkoirannut. Nyt selvitään varmaan. Ja täältä tullaan eikä sinne mentä. No. Ei vieläkään herännyt siitä. Tuosta. Eli. Mikä tää lakipiikki nyt on? Joko. No avataan sulle ovi sitten. Ei sitten. Oh, niin mäkin. Harmi. Tästä tulee kyllä pikkuhiljaa kiire, mulla alkaa loppumaan patteri. Kokonaan. Älä tee mulle mitään. Kiitos, heippa. Se lähtö seuraamaan, että yhtäkkiä mun takana vaan, että kirvi! Päätin säikäyttää sut. Tuostako? En halua mennä. Minne muuta mennään? Et nosta päätä.
Onko se täällä? Onko se perkele täällä? Onhan se tässä! Mitä se Limsa laittoi? Veikkaa, että se pappi on saanut hullujen suosituksen kulkea sisäkautta, niin minäkin. Vittu, tässä on seinää! Tää seuraa sua ihan automaattisesti. No mennään reunoja pitkin. No, menes nyt! Mene. Mikä se jäi? Mikä se stoppas? Mihinkäs se nyt? Mä en halua syppää mun jalkaa kiinni. Se vaan katos. Ok. Kamalan sä... No enpä säästäkään, tässä on just muut. Tuostako alas? Nämä. Siinä ei ollut ketään, Mä menen puskissa. Mä olen puska. Olen nyt pukka virallisesti. No! Se kusipää on ollut ilmeisesti täällä kumminkin vielä pyörimässä. No mennyt... Onks tossa keskellä jotakin? Kai sinne pitää mennä, kun tää nyt niin kovasti mainostaa sitä. Edes pieni kartta. Mä vaan lähdin vähän... Vitu! Se oli kaukana. Eipä oo enää. Tässäkin mielessä itseäkin tekis mieli vähän polttaa röökkiä, vaikka en poltakaan. Okei. No, nyt se ääni kuuluu vielä lähempää. Kuvittelenko mä vaan? Tai mä kuvittelen. Se on mun vieressä! Mene. Se tulee ihan varmasti läpi tuosta. Ei tullut sellainen oh yeah momentti, olisi tullut tuosta saamarin läpi. Ymmärrän hyvin, miten ihmisillä on voinut mennä 10 tuntia tämmösen pelin. Ei. Läpi menossa. Takaisin päin. Tää valot toimii. Ja pattereitakin, jumaliste. Ja seinää pitkin taas kerran. Tai sit ei. Oliko miesten vardin teemana no Yrjimökin täällä haamuja? Wall Rider! You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. Ok. Ja. Joo. Selvä. This way. Revelation at hand. Mikä tuolla?
Tää eikö tullut läpi? Toi jätkä on kadonnut. Ei! Se on hieno boksi siinä. Se on hieno boksi. Ei mitään muuta täällä mulla lähellä ole kuin boksi. Mitä minäkin? Mitä helvettiä? Joko? Ei! Nyt ei täällä ole leikkimään valolla. Haluat tietää mikä se oli? Tää musiikki yhtäkkiä meni niinku 3 kertaa pelottavammaksi. Ja pimeäsen päin tietenkin, kun valossa tuntuu olevan Haluaisin niinku päästää mut siitä vaikka. Koko. Ja nyt tulee se leukas. Mä niinku menen ihan väärään suuntaan. Tai no rappusit ylöspäin, okei, eristystä. Täällä ei mene kukaan. Onko se joku muu? On vielä kerran. Noniin. Kato, jättänyt mulle merkki, kiitos. Mennään, kato sitä eka. Nyt. Tää koko peli on tämmöstä. Tai siis pimeässä liikkumista. Samoin kun tulisi tämmönen kohta, niin pitää vaan ottaa tämä kamera pois käytöstä. Kolme. Että mä saan sieltä avaimen. Se on Jeesus. Se on jätkä, voi hemmetti, mä katsoin sitä ihan joksikin muuksi. Kai no edessäpäin. Vai? Jos mä niinku menen eteenpäin, niin tuunko mä sit... No joo, ihan sama. Okei, positiivista. Niin onko se ristillä? Jaa, sit ristillä. Aha, siinä on ensimmäinen. Taas tuo pieni ääni, kun se saa löydetty. Mulla on sellainen pyyntö, että olisiko niinku sulla vaikka pattereita. Ai! Tää olikin väliä helppoa. Miksi sun piti tulla tähän? Vähän eroa nyt tuo. Oliko täällä muutakin reittejä, mitä mä en näe tsekannut? Tämä. Oh, tämä. Okei, ovi kiinni. Joo, täällä mä en ollut missään hissipaikassa. Mä olin just täällä. Mä tulin just tuolta. Kerrankin mä luulin, että mä löytäisin kuin ihan oikea uuden alueen, mutta ei. Sama paikka vieläkin.
Niin tässä on se yksi kusipää puhuu. Ai niin, joo, mä olin hakea potin. Chattipotin. Erspi, onks sä kuulolla? Laita chattiin jotakin, jos oot. Mä haluan mennä eteenpäin. Missä se liikkuu? Mulla on nää puoli batteria jäljellä. Tänne. Oli se huoneessa joku jatkopaikkakin. Mä nyt luulin ainakin metävän niitä ihan niin. Tuonne pääsee. Heippa. Jos nyt kuulisit, tulisiko se tänne asti? Niin, mä annan sulle oikeuden pännien noin niin potit tuolta. Jos mä nyt osaan tässä nopeasti. Tää. No joo, se olisi joku muu päivän juttu. Mä en nyt yhtäkkiä keksi, että mistä se saa. Mikä tuolla välkkyy? Muuta kuin tuo patteri. Pitääkö mun sokkona etsiä se yhden? Niinku tuo sama niinku joka täälläkin oli, vai onko tuo joku eri tyyppi? Se on eri tyyppi. Voi vittu. Mitäs sitten? Patterit loppuu. Vittu, mä käytin ne kaikki piha. Sainkö? Tässä ei saatais mitään selvää. Paras piilopaikka. Toki se sitä yhtäkään tuntunut huijaava. Mutta on vaikka tää syyli, mä haluan nähdä tää hyppy. No ii. Okei, nyt ei nähdä mitään sitten. Täällä on jotakin. Täällä on toinenkin. Terve! Autatko mua tänkaan? Tästä tuli mielenkiintoista. Ota se. Missä siis? Autatko mua? No ei, tuli vaan sitten leikkimään hippaa tässä sun ympärillä. Perkele se osu muuhun. Auti. Toimii hetken aikaa vielä. Kyllä tiedän, että tuossa on niinku patterit lopussa, mutta missä mä pystyn katsomaan tällä? Onko tässä niinku taskulampua tätä käyttää? Missä vitussa mä oon? Tuolta tuli. Mitäs täällä on? No, tuliko mä täältä sittenkään? Käy katsomassa. Mä tuli just täältä. Ehkä joo, tää käytti jotain taskulampua siinä samalla. Tai siis kameran valoa, mutta
Voisiko nyt tulla tänne, otetaan se uudestaan se pyörimiskilpailu. Tai se tulee sieltä, näin mä ainakin odotan. Vittu. Siinä on ruumis nämä. Jaha, tosta pisi pompata. Onko tää se toinen fusepaikka? Se on ilmeisesti mun persessä vielä. Tuossa oli jotakin. Terve! No voi nyt vittuu. Sinne meni se kaula. Damn it. Kun kyllä myöntää, että jos tuo taskulampu menee, niin se on aika taputeltu juttu. Oni! Näkee jotakin eteensä. Yllättävän pitkälle kyllä pääsi. Löysin ne molemmat lopussa. Niin sulla ei ollut pattereita, jos mä oikein muista. Joo, sulla ei oo pattereita. Toki, että missä se... Kun laitako oven kiinni, en laittanut. Siinä. No, ota se. Jää. Tuliko se sitten vasta kun mä avasin tän? Se on kyllä kiinni. Se yritäis koputella sitä. Joo, ei täällä patteri. No saman tien tuo pois sitten. Täällä työntämään pois edestä. Pakko se sieltä aktivoida jotenkin. Ollaan sitä vaikka hippaa senkaan. Olisiko mä vahingossa tullut tää? Ei mä tänne oo voinut tulla vahingossa. Sup. Niin, tuossa pitää sammuttaa. Noin. Viimeisessä huomasin jonkun tekemään mut tästä kun mä nousin. Häh? Nousepas nyt. Oi vittu. No, tuu juoksemaan munkaan. Noniin. Nauti ovesta. Okei, nyt ainakin tietää mitä reittiä mä oon vetänyt. Tässä oli oikealle ja vasemmalle, ok. Vedetään oikea vaikka ekana. Tää oli tää tutumpi. Voi harmi. No niin. Nyt alkaa niinku selventymään oikein, mikä pitää mennä, mitä pitää tehdä. Ei, kun tää oli tää, minkä mä delasin viime kerralla. Joo. Tämän mä taisin äkkiä nähdä nopeasti viime kerralla. Tulkee. Niin, toista taas saman tempo. Lukittaa se tänne. Noniin. Onko se oven takana vai ei? Ei ollut. Aha. Siellä se vaan on tällä hetkellä. Ota patteri. Nyt sitten löytyy noita pattereita. Nyt pitäis pimeässä hohtaa, mutta ei. Onko se halukas menemään tosta? Pitää olla vähän edespäin. Edespäin tuosta. Ok. Käyhän tää mulla. Moi.
Älä mene suoraan. Voiks niinku... Häh? Mä kuulin se hetken aikaa se askeleet oikealta. Moi. Jotain sut vähän myöhemmin. Mutta minkä se avain meni? Nytköhän se siihen oveen, tai josta mä näin sen papin puhuva. No, täällä ei nyt olevan mitään. Paljonko mulla on pattereita? 2! Ei olekaan hoitaa mua tällä kertaa. No, kyllä mä tää otan. Se oli tuolla vielä! Häh? Jaa. Se oli arvattavissa. Vittu, savettiko tää ollenkaan? Ei hemmetti muuten. No, mitään pois päältä. Mitä helvettiä? Jätkä tuli ja päätti lätästä mua turpaa ja komeesti. Kertaa pitämän kautta. Vesat mun takana, sä oot nyt nopea kuin minä. Nauti tästä. Mä suomannut, kun se hyppäsi mun yli äsken. Minkä muuta niinku sitten mennä? Olisiko se hissihuone mikään vastaus? Hissihuone? Ei oo, tässä on tuossa suoraan, niin jo. Täällä mä en oo kyllä keskittynyt, että oliko tuolla takana mitään, minkä vois mennä, mutta... Vitut siitä. No. Avaakko ove? Siis kiersinkö mä tuolta vai mitä reittiä mä nyt meni? Se niinku juoksi siitä. Se avannut jonkun oven tuolla takaa. Tänne ainakaan kuulosti tuleva. Voi! Varsinkin kun mä viimeksi käynyt katsomassa tuota, niin tuo tyyppi olisi sitten tai se animaatio olisi silloin lähtenyt ekan kerran. Voi nyt paskaa! No voi nyt! Okei, ja mennäänpä taas juoksulle. Vitu homo! Oi vitu. Tsekataan sitten uudestaan, löytyykö täältä mitään. En tuota periaatteessa pitäisi pitää päällä. Ei mitään. Voi! Hutti meni. Tässä yksi perhana tekee. Se kyllä viimeisessä tuntunut... No ei pääse tuntunut lyövänkään viime kerralla. Katsotaan nyt. Mitä teet? Et alkaa mua lyö. Okei. Nyt se on taas tullut käytävällä jumissa. Noin. Täällä.
Tus tänne. Ei siitä. No siinähän se onkin. Hehe, kuinka monesta kertaa kun laitan oven kiinni? Noniin, siis onko mulla mitään muuta enää oikein vaihtoehtoa täällä? Usea painin se tippuu. Mulla on tapaa päästä enää alhaalle. Täällä ei oo alasmenopaikkaa. Tuosta ei tapahdu enää mitään, miksi tuossa on uusi ruumis? Kiva mikä musiikki! Jäsyykö tästä viime kerralla ok? Hehe! Seuraavan kerran paremmin. Katso, tuostakin pystyy hyppäämään yli. Siinä on ilmeisesti enää ove. Mitäs mä juoksen suoraan tuonne? Mitä se siihen tekee? Siis tuolla se puhuu. Täältä mä tulin. Tää oli siis vaan mennyt kiinni. Voi munkaa. Taas tuli tehty tuolla kierroksia tuolla ihan turhaa. No niin, mikä se perkele on sitten päättänyt kuolla? Tai se tippua. Moi. Niin täällä ei ainakaan mitään. Tuovi ei ollut auki. Mulla on taas loppumassa nämä kaikki patterit. Tuo on se pääovi. Koita patterit. Tuosta ei pääse. Tuolta mä tulin. Täältäkin mä tulin alunperin täältä. Haluatko hakea mulle vaikka se avaime? No, ei oo pakko. Hyvä, näitä nyt löytyy, mutta kun... Mä oon niinku pihalla mitä mun tää tehdä. Onko siellä peiliä jo? En ruumista oppinut. Älä kato peiliin. Mä nyt oikein jaksa uskoa, että tässä pitäis backtrackia. Onko täällä? Joo. Mä arvasin, että tää oli jossain täällä. Onko tulee jotakin? Jaa. No voi vittu. Vittu, mä en tiedä savettiko tää vai ei. Missä se on? Nää! Ei sullkaan se hissii sitä avainta, niin kuin mä epäilin. Hyvä, että tää talenti tähän. Syystä ettei nyt mieli vetää tätä uudestaan läpi. Älä ärsuuta. Hyi vittu näitä ääniä, taas luulisin, että tuolla ylhäällä oli joku. Onko se niinku tähän vaan? Joo, tähän vaan. Ja ylemmäs. No! Voisit ees olla joku superimies. Ees vähäs.
Nyt. Se vaan ilmeisesti pitää panna pohjaan, mä painoin liian... Joo, follow the payload, ok. Mikä siellä kävelee? Mä tiedän missä mä oon. Vielä kerran piti tippua tälle kerrokselle. Seurasko se mut oikeesti tuonne asti? Ilmeisemmin seuras. Tää on tämmönen. Onko siellä toisella puolella ketään kivaa? Ei näy. Mä en ottanut jalasta kiinni. Usko patteri? Ei ollut. Oi harmi. Vittu kummitus! Painu helvettiin! Minne mun se sit mennä? Tuonne. Tuo voinut skipata, ei varmaan. Sänkyjä. Kivaa. Kumminkin pitää mennä sinne piiloon. Kello kohta 8. Olisi 15 minuuttia varmaan vielä striimata ja sitten lopettaa tältä päivältä. Mistä? Perkeleen! Tulaa perä. Kiva, en tuu. Ei, älä vaina! Hei, patterit. Joo, ei sitten. En halunnutkaan tulla. Tää on meissi, eikö tää ookin? Onko tässä jotain kiiltävää? Ei. Mitäs vitus mä saan... Pääseekö tässä jo päästä kiertämään? Ei vittu, oliko noin kaksoset? Ei. Kaksoset ei kuulunut mitään hetken aikaa. Oli jo toisessa talossa, mutta silti. Jonkunlainen minimappi nyt, kiitos. Mä oon niinku taas ihan sekasin, missä mä oon. Kato. Nyt on kyllä semmonen pitkä matka, että tässä varmasti tapahtuu jotakin välillä. Tai sitten, ok, kelpaa mulle. Vai tipuuko mä tuonne maahan? Hei, kamera! Otapa kamera mukaan, ota se kamera mukaan. Pitääkö mun hakea se? Ai mun pitää hakea se. No sen tää valot tuli päälle, että tää nyt niin pimeätä mennyt.
No, pääsen ainakin kellariin. Mä en jaksa välittää enää. Fuck you! Ehkä mä välitänkin vähän se... Just pääsi sanomaan. Onko hyvät näkymät? No miltä nyt tuntuu näin kun säikäytyt mut? Antaisin turpaus voisi. Näyttää kyllä Doomin monstereilta vähäsen. Lähes. Mitähän se ruutuun nyt tuli? Jaa. Tuli hulluja huone. Random vihreä, sinistä vaaro välillä. Voitko niinku... Mikä se nyt on? Ota se! Se on kamera! En haluakaan ottaa sitä, heippa. Sitten niinku seinälle jotakin. Miksi et voi ottaa sitä niinku vaan tuosta? No kyllä se... Ota siinä on. Ota sitä! Ketä nyt homman nimi on? Mä säikähdän. Mä epäilen, että mua jaadataan. Pitääkö sun lakatakin nyt? Mistä mä tulin? Tuosta. Ois nähnyt, tuliko tän perään jotakin vai ei? Tuolta kun mä tulin. Jos äänet johdattais mut oikein... Ei. Tuosta, niin. Oliko mukaan mulla näin vähän pattereita, että mulla oli yksenä? Eiku niin, mä tein vahinkolatauksen siinä. Yhdessä vaiheessa. Mikähän täältä se yksi herra meni? Se olisi delannut saman tien tuo. En tiedä, olisiko kameraa pitänyt täällä. No joo, ei. Tai sitten joo, ok. Vai pitää mun kiertää täältä? Ei, näkymätön seinä. Aha, terve. Aiko tehdä mulle jotakin? Kato tuo silmä olevan putkilla, mutta ei ollut. No siis aivan vitusti kiitosta. Amotti vaan törkesi tuosta tuohi. Jaa, täällä tarvitse pitää edes mitään. Yhtä keskittynyt. Johon me oltiinkin oltu susta erossa. Hei, niin on valot on päällä. Eikö se on tyhmä? Se viimeksi ollut näin tyhmä. Mä sanoin! Missä sä tulit? Käydäänkö katsomassa? Oikein. Jos mä en saanut jupetettua.
Dammit. Ja tosiaankin silloin on ollut pimeätä, kun mä oon ollut niin monesti tätä vastaan. Nyt tuli valoisa. Näkee ihan kokonaan sut. Tulee nyt tuolta, joo. Täältäpäs mihinkään. Kiityt! No voi vittu, ota kiinni, että päästään. Joo, se repii pään pois. Joo. Saanut mut kyllä hypähtämään niin monesti tää peli, että huhhuh. Siinä tää on onnistunut. Kyllä tää osaa luoda tää tunnelmakin aivan hemmetin hyvin. Onko tästä kakkonenkin olemassa? Tuus nyt tänne. Jee. Ei paljon kiinnosta. Mä oletan tästä vasemmalle pitää mennä. Okei, pitääkö mun mennä ylös alas? Ei. Vaan. Ei tänne pitänytkään mennä. Onnistuko tää? Ei onnistunut. Okei, seuraava ovi. Oi, mennä. Yes! Joo, ei. Jotakin muistan Steamissa, jos kirjoitin Outlastin sinne, se ehdotti 2 jonkun takia. Mä nyt ihan 100% varma. Onssa. Miksi mä kerään nämä? Saman tien menemään. Onko täällä mitään muuta käännöstä? Ei oo. Mikäs huone tää oli? Tää oli, joo. Kokishuone. Onko se aloituspaikassa nyt? Katso, mä oon se aloituspaikassa. Eikös tää oo se? Oh. Tuli silloin tästä, hyppäsin tuosta. Joo, mä oon alussa jo. Ah. The key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay? Children, I need your help. Where are you? Yes, coming. I'm coming. Kuka sä olit? Se pitää katsoa vaan leffa, jos on siinä. Lähdetäänkö vaikka siitä eteenpäin, että missä patterit on? Aivan liian rauhallista. En katso taakse. Tuostako pitäis mennä? Tässä on tikka tuoko. Se tulee vasta ensi vuonna. No ainakin sitten kerkee rauhoittumaan pari kuukautta ainakin tässä välillä. Toivottavasti se on vähän edes samantapainen kuin tää peli, niin ei menetä sitä jo hohtoansa. Vaikka mä en niin paljon tykkää, niin yleisesti katsotaan kauhua, kun nämä... No siis yhtäkkiä vaan tapahtuu jotakin nopeeta ja... Mikä sä sanoit, mitä mä etin? Tähän! Ne äkkisäikähdykset, mä en niistä niin paljon tykkää, mutta kun ne osaa tehdä tunnelmaa ja käyttää niitä vielä hyväkseen, niin mikäs siinä? Erittäin hyvin kompottelun asiat yhteen. Joo, tässä joku lisäri, en oo yhtään tutkin minkälainen se on. Onko mä salissa tällä hetkellä? Oon.
Häh? Sä vain piti olla tuolla! No, voi paska. Jähä. No katsotaan tää sitten loppuun, kun se sanoikin neppä. Eiks mä nyt saa istua missään? Mä istun sitten lattialla. Ja mähän ostin tää joku päkin, tässä tuli tuo DLC mukana. Mä menen tuonne ylös katsomaan. Onko tuossa tietenkin joku saksalainen tohtori yllätys? Terve. Joo, se on kyllä taitolaji. Mä en muista yhtäkään, mikä muu peli olisi yhtäkään saanut mut niin paljon niinku kauhupelin näin niinku säikähdyksen partaalle, että on valmiina hyppäämään vaikka mihinkä tai mistä asiasta ilman. Ei yhtäkään niinku tuu yhtään peliä mieleen. Pattereita! No! Tässä oli kyllä jotain humoristisuutta kyllä mukana, pakko myöntää. No, emme halunnutkaan tulla sisään. No. Kop kop. Katoa sitten leffa loppuun, jumaliste. Ai avatakaan tätä näin päin. Oti. Tästä. Ladata se vaikka. Häh? Mitä? Missä sinko mä taas jotakin? Tätä pitkin pitää mennä koko reissu. Miksi se nyt enää pyöri? Hemmetti jos olisi tippunut. Pakollinen puujalkavitsi. Oli tajunnan okei, mä feilasin jo. Heippa! Tajunnan räjäyttävä leffa, piti sanoa. Minkä tää avain oli? Mä en niinku sitä olisiko se ove mitä? Ei, minkä helvettiä toi oli? Elikkä periaatteessa vaan takas. Ei voi olla takas, kun siinä oli se. Mä nyt on vähän sekaisin, minkä taas pitää mennä. Tästä varmaan. Ylös alas. Mistä mä tulin? Täältä mä tulin. Onko se vielä siellä sisällä? Siellähän se. Oi paskaa. En tiedä, oliko järkevintä mennä eka. En mä edes halua lopettaa. Mä veikkaan, että sanot siihen puujalkavitsiin, mutta silti. No! Pitääkö mennä aktivoimaan se perkele? Ei tää voinut olla tässä koko juttu. Jää. Siinä se 1-2. Tuleeko se juosta mun perä? Ei se vaan mulkkaa mua siinä.
Mutta puujalkavitsit on parhaita. No. Miks sä teet tän mulle? Kuinka monta ovea se on lukinut mun nenä edestä nyt jo, jos olisi sama tyyppi, joka juoksi silloin pakoon sieltä. No hissi on seuraava. Vai? Tää musiikki! Mä en tiedä, voiko sitä kumitusta nähdä ilman kameraa vai... Ei. No, mikä nyt? Taas keittiö. Pystykö nää saamaan auki? Ei, olisin niin varmaan ollut ruumiita täynnä. No niin, päästäänkö me viimeinkin tarinassa eteenpäin? No mitä kuuluu? Se ei ollutkaan se priesties. Se olisi pöksyjä jalassa. Aha. Onko siellä pattereita? No, ei ollut, sillä vaan random valo. Ei, miten mä missasin noin iso homman? Miksi ovet eivät aukene meille? Vai miten se kauppalle meni? Olit mua nopeampi. Onks tässä nyt... Eiks mä täältä tullu alunperin? Tulin. Missä senkö mä nyt joku katskenen? Oko? Joo, ei kiitos, kamera pois. Tänne. No, tää muistattuu sitten jossain vaiheessa, jos mä juoksen pakoon. Vai näin mä... ihan varmasti nuo ovet menee taas kiinni. Ihan varmasti. No mitä kuuluu? Ei. Mä olin kattavina, se oli edessä blokki. Kyllä sopi paljon paremmin tähän peliin. Jotakin mä nyt taas missaa. Katto, ei mitään. Takana, tää oli mahdollisesti ainoa ovi, jonka pääsi. Käy kiertämässä tämän vielä kerran, niin kun mä menen kokonaan tuonne. Tuossa ei päässyt mihinkään. Patterit loppuu. Tuossa näyttää olevan piilopaikka, voi vittu. Vasemmalla ei luo ovea, joo ei. Voi nyt. Miten mä oon tässä näin hyvä tässä rakojen missaamissa? Enkä mä just niinku käynytkin jossain tässä kohtaa katsomassa, että onko tässä mitään. Ehkä tulee järkeviä homma takas auki. Mistä tässä vessossa ei mitään? Koko ajan olettaa, että täältä hyppää joku Ernesti päälle, mutta ei. No rukoilkaa siellä.
No. Jokainen osaan tässä puhua. Noihin huoneisiin pitää mennä. Tuo kyllä lukee isolla exitti. Eiks mä sitä kokeilu vielä? No, lukossa se kumminkin on lasiove, en tiedä mitä pitäisi tehdä. Varmaan etsii avain. Oi vai. Täällä oli. Saman. No mitä? Epäs nyt. Tänne päin piti lähteä. Kaatte kumminkin kattonut sitä sinne rakoa päin kauemmin. No hyvä sitten. Kiitos, älä työnnä mua pois sieltä. Kiitos. Eiku hetken, mä taisin just tulla tuolta. Joo, siis, mä olin tuolla. Ja se tyyppi meni tästä elä kovenkin, joo. Mä taas tiedä, missä mä oon. Uniform money. Jep. Vitsi ei tykkää tuollaisesta nakkishowsta. Am I ready? You are. We will join the Wall Rider in just a moment. Sytyttääkö itsensä tulee? My Job, you alone shall escape the Talva. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom. Joo, kiinnosti mun. And here it is. You will watch Kaksoset. my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us. Jotenkin tuntuu, ettei kyllä tää peli tähän vielä lopu. Now, my son. Kannattiko? Thank you, gentlemen. Mä vähän epäilen, että tulee mua päin kohta. Tai sitten ei. Tää musiikki on kyllä vähän kovempaa kuin aikaisemmin. Suoraan vaan elevaattori. Koko. No! Jätkät, hei, auttakas vähän se. Koska tää musiikki loppuu, tää on vähän liian isolla kyllä mun makuun. Tuntuu, että mä melkein huudan tässä vaiheessa. Kiitos, noniin. Taas normaali ääni. Mikä ovi se oli? Aika väliä myös muistella. Oh? Eikö hetko siinä? Voi vittu, siinä on 2 ovea. Oi! Mä luulin jo, että tää on taas näin paljon anteeksi, mutta ei. Hetkonen, missä mä aloitan? Olisiko näin tyhmä? Hehehe! Tosta tuolla pääsee pakoon täältä päästä. Joo, tästä pääsee. Mene. Missä? Niin, siellä on niitä tuoleja! Tuleeko se tuosta läpi vielä? Ilmeisesti ei. Ok, käy mulle.
Hyi. No kyllä tuo jätkä alkaa enemmänkin ärsyttämään kuin enää pelottamaan. Onks mä niinku taas samassa kerroksessa? Ok. Ja mä tiedän, tällä jätkällä on varjo. En oo muuten varmaan nähnyt tätä varjoa koko peli. Ja. Jää. En ihan tätä odottanut. Toki laki vielä jatkuu jonkun toki. Onko täällä lisänä kirkkohullu? Ei. Mentiinkö vähän niinku Resident Evil meiningillä nyt tämä? Vähän kyllä siltä vaikuttaa. No sitä mä vähän alussa mietinkin niitä armeijatyyppejä, jotka näkyy siellä yhdessä kuvassa, mutta... Kai nyt tää sitten taas jotain armeijan salaisia bla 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 meininkiä. Sanoin, että vartin pelais, mutta nyt on taas pakko sanoa, että mielenkiinto taas niinku pompahti vaikka kuinka paljon ylös, ei tätä voi jättää pelaamatta. Jollekin toiselle päivälle siis tarkoitan. Pattereita kyllä mä haluaisin siltikin vielä. Pattereita ei, onko? Ei. No ei sitten. Jos niitä nyt ei enää tarvii, jos tää loppuu ihan kohta. Ei tää voi loppua vielä. Tulisi tämmönen uusi alue. Tai siellä on ainakin ovi. Ei mitään, ok. No, pimeyteen mennään. Häh? Jahtaako mua joku? Mikä tää musiikki on? Yllätys! Niin joo, kummitukset on asia. Tää peli on niinku vielä paljon pitempi kuin tämä. Niinku koko ajan, niinku nyt on ihan tuntuu sitä olisi lopussa, mutta mä olin unohtanut taas, että niin joo, noi haavut on jotain muutakin kuin säikähtä tai naamaan tulevia tyyppejä. Pitäisikö mun jatkaa nyt tänne päin vai? Kukas sä oot? Mä oon tainnut missata jotain tarinaa, mä oon ihan pihalla. Millä tää puhuu? Suu ainakaan liiku.
once. Foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make Eli tämä tarina tuolla pähkinänkuoressa. Yritettiin tehdä teknologiaa yhtäkkiä kävi kimppuun. Turn off his life support. His anesthesia. You, Vittu on Billy, mitä hemmettiä? no one can get out of this place while he lives. You must kill him. Siis se kuumituksen pitää tappaa. En laboratori, hetken varmaan tänne. Kohkö? Mä oon niinku aina luullut tätä parin tunnin peliksi, mutta... Hyvä vaistaa ja on paljon pitempi. Mistä tänne ei pitänyt mennä. Jaa, mä lähdin väärään suuntaan. No, niin. Musta on hälytys sentään mennä pois, kun on kuumotus aina kun kuulee. Onko täällä mukaan jotain muitakin ovia? Mä etkä muista. Siis tuolla oli se jätkä. Se jätkä oli tässä. Eiku... Tämä? Joo, tää suunta. En mä tiedä, kyllä mä nyt tässä kohtaa taidan lopettaa striimaamisen. Mä striimaan noin joka 3.–4. päivä, riippuu vähän satunnaisesti, että huvittaako töitten jälkeen vai eikö huvita. Luultavasti taas striimaa joskus tiistailla. Saataan huomennakin striimata joku tunni. Joo, mä luinkin näistä kommenteista vielä semmonen nopea sanonta, että kommenteissa luin just, että ihmiset on ollut aika kauankin ilmeisesti piilossa, että jollakin oli ollut 50 tuntia, jopa 100 tuntia peliaikaa. No joo, mutta kiitos tältä erää ja näkemiin. Heti kun on tosi